Joo, tässä taas. No, toi Israelin ja palestinalaisten, no, sotku on niinku suurin piirtein ikuinen kai tietyllä määrin. Kai se on tietyllä tavalla, kun kumpikin osapuoli pitää maata pyhänä, johon heillä on oikeus Jumalan taholta tai suurempien voimien niinkun myötämielisellä vaikutuksella, niin eipä sitä nyt voi kai paljoa loogisesti kai väitellä tässä vaiheessa. Ja tässä on vähän ikävämpi piirre, mikä on alkanut nyt nousta myös Israelissa. Eli jotkut puhuu, että sisällissota tai ainakin vakavia yhteiskunnallisia ongelmia Israelin sisällä eri väestöryhmien kesken. Eli tässä on toinen ikävä tilanne nousemassa. Ja jotkut pelkää, että Israelin valtion perusteiden murentumisesta mukaan, että kun tämä palestinalaisten kanssa oleva konflikti räjähti täysillä, no monella eri tasolla, niin täällä on myös havaittu, että tällainen arabien ja juutalaisten ääriryhmien harjoittama katuväkivalta, joka on niin kuin Israelin arabien ja Israelin juutalaisten, no eri näiden ääriryhmien jossain tapauksessa katuväkivalta, että ne menee hakkaamaan ihmisiä kadulla ja tuhoamaan kauppoja ja muita vastaavia, tai asumuksia ja muita vastaavia. Eli tämä on aika karua, kun väkijoukot ja jengit niin kuin ottaa yhteenottoja. Ja tässä on niin kuin pelätty, että nämä oli tapahtunut paikoissa, joissa väestöryhmiä on aiemmin kehuttu eläneen ihan rinnakkain, ihan ok. Eli tämä on aika karua tässä vaiheessa. Ja tässä on nyt Israelissakin sanottu, että niin, sisällissota olisi uhka olemassaololle, ei ulkoa tulevat uhat. Tietyllä tavalla totta. Eli tässä ollaan aika karussa tilanteessa, varsinkin sosiaalinen media ja telkkari ja muussa vastaava näytetään, miten no, eri ihmisten kimppuun sitten käydään, että reaaliaikaisia lynkkauksia sinänsä. Eli tämähän on aika hauska tilanne tässä vaiheessa, tosin kaukana hauskasta. Hei, kai tässä voi sanoa, että Israel on liittynyt tietyllä tavalla muiden Lähi-idän maiden joukkoon, jossa eri maan sisällä olevat eri ryhmittymät tappelee keskenään ja toisiaan vastaan, hallintoa vastaan tai mikä kulloinkin on, katsoo, että toi on vihollinen tai tärkeämpi vihollinen sillä hetkellä. Eli tähän on aika karua tässä vaiheessa. Valtion sisäinen yhtenäisyys alkaa kärsiä sinänsä. Ja muistetaan, vaikka virallisesti kai kielletään, Israel on kai ydinasevaltio. Eli sen takia sen kimppu ei ollut käyty tietyllä tavalla tavanomaisia aseja ja tavanomaisilla armeijoilla, ainakaan lähinaapureilla. Tosin lähinaapureilla on omat sisäiset ongelmansa, josta osa yritti päästä eroon hyökkäämällä toisen maan kimppuun, mikä yllätys sekin. Mutta jos Israelin sisällä olevat väestöryhmät alkaa tapella tässä vaiheessa, ja tässä on niin kuin sinänsä se, että arabi vai palestinalainen juttu, mitä täällä on nyt puhutaan, että niin, onko nämä vihollisia sitten Israelin sisällä. Ja sisällissodat on aika karuja tässä vaiheessa. Ja jos väestöryhmien välit kiristyy maan sisällä, no, siitä tulee sotkua. Mä näin muistaakseni, onko jotkut, että 10-20% Israelissa elävistä ihmisistä on niin kuin arabitaustaisia tai islaminuskoisia tai sillä tavalla. Mitä tapahtuu, jos näiden väestöryhmien välit menee huonoksi? Yleensähän on se, enemmistö pystyy sisällissodassa surmaamaan vähemmistö, tai ainakin karkottamaan se. Toivon mukaan vaan karkottamaan, tai ne ihmiset pakenee. Eli tässä voi olla pitkällä juoksulla, jos ongelmat jatkuu. Seurauksena se, että Israelin juutalaiset ja ehkä muut ryhmät päättää, että okei, islamin taustaiset ja arabitaustaiset tai palestinalaistaustaiset Israelin kansalaiset on turvallisuusuhka, heitetään ne pihalle. Joo. Siitähän tuleekin hauska sotku siihen maahan sinänsä. Niin kuin sanoin, Israel on kai nyt liittynyt niihin muihin Lähi-idän maiden joukkoon, joilla on omat vähemmistönsä, jotka taistelee keskusvaltaa ja muita ryhmittymiä vastaan. Eri väestöryhmät ei vaan tule samassa maassa keskenään toimeen. Ja silloin se on sisällissota tai kansankarkotus, tai pahimmillaan mennään kansanmurhaan. Ja se on paskamainen tilanne. Ja tässä voi olla aineksia vähän siihen suuntaan.
toivottavasti ei mene. Ja toivottavasti saadaan rauhoittumaan, mutta ottaa huomioon, miten historia on aiemmin tehnyt. Ei hyvältä näytä. Tässä kaikki. Jatko.